Melkein. Onneksi tuli puu vastaan. Hello. Lähdetään. No niin, ajateltiin tehdä tämmöset voimakaakao vastaan tavallinen kahvi. Eli mulla on tulossa tämmönen vähän energiarikkaampi kaakao. Eli mulla on ainekset tuossa pöydällä. Sitten toinen liukulumikenkäällä pistää ihan peruskahvit. Vedetään mutterikahvit, espresso valmiiksi jauhotettu. Niin mä otan kyllä nyt niinku tappio tästä päivästä. Että... No katsotaan. No sitten mitäs mä ajattelen laittaa, niin mulla on ensinnäkin tämmönen, ei maksettua mainossisältöä, mutta siis voi käyttää ihan mitä tahansa raakakaakao. Tietysti parasta on, jos on tämmönen jonkunnäköinen, ei mitään oboeta tai muuta kannata laittaa. Siinä on, no se ei ole raakakaakao. Niin, siinä on ehkä jotain muuta, mitä haluttais. Sitten mitä mä muuta laitan, niin MCT-öljyä, eli tästä saa nopeata energiaa. Sitten mulla on siis raakamaito myös, että siellä on luonnolliset rasvat ja että on ihan tilamaitoa. Sitä saa kaupasta kun etsii. Sitten mä ajattelin laittaa luulientä, en vielä tiedä kumpaa, todennäköisesti tätä tällä kertaa. Eli tää on nivelille hyvä ja sitten tässä on vähän kurkumiinia, inkiväriä ja chiliä, niin saa vähän potkua siihen. Joo. Ja sitten vielä makeutukseen hunaja. Mettiäisen mesihunaja. Ja sitten ehkä ripaus kanelia. Sitten, no siitä sitten lähtee. Mitä? Suolaa? Joo. Kristallisuolaa laitan myös vähän. Toki täytyy mainita, että tämä pussi sisältää näitä kaikkia melkein jo valmiiksi, mutta koska mä voin, niin mä pistän sitten vielä vähän ekstraa. Joo. Eli ruvetaan sitten keittelemään maitoa. Noin, siinä on voimakaakao. Joo, tässä maistuu kyllä nyt kaikki mitä mä sinne laitoin. On kova. Onko? Viittikö antaa sen veden siitä? Thanks.
Oliko tää natural kahvi? No, mitäs sä oot nyt tehnyt? Tästä tulee se peruskahvi. Joo, mulla on mutteripannussa tää mun voimakahvi. Joo. Niin mä käytän filttereitä tuolla niinku aikaisemminkin tullut varmaan puheeksi, niin ei tuu niin paljon muruja. Ja sit vaan, tää on siis 3 kupin mutteripannu ja täällä tulee sopivasti 2 kuppia kahvia. Hyvä. Oho. Mutta hei, kato, ei haittaa. Joo. Sitten siellä onkin valmis lämmin levy. Noin. Kato, eikö mä tehnyt hienon tämmösen latten tähän? Eikö se tehdä tällä just? Noin. Ai ku hieno. Tässä mutteripannu hommissa oikeastaan yksi tärkeä asia on se, että toi liekki on maltillinen. Eli ei tarkoitus ampua sitä höyryn lailla tuolta ulos, tulee kitkerää kahvia, vaan pitää liruttaa se sieltä pikkuhiljaa. Kohta voidaan katsoa pätkä siitä, että kun se rupeaa tuolta lämpeämään, niin mikä se tarkoittaa, kun lirutetaan. Tehdään näin. Mitäs täällä tapahtuu? No nyt sieltä uutetaan kahvia sitten läpi ja itse asiassa oli alkujaan vähän pikkasen liian kovalla vielä. Niin tulee se tulee liian nopeasti ja siitä tulee vähän kitkerän makusta. Niin nyt tää on niinku lähellä loppua. Ja oikeastaan siinä kohtaa mä laitan sitten jo nää pois. Ja sitten joku pro sanoo, että toi kannattaa ottaa oikeastaan saman tien tuolta kuppiin, kun se kitkeröityy tuolla. Noin. No niin, nythän meillä on tässä vierekkäin sitten 2 eri tapaa tehdä juoma, lähtöjuoma. Me ollaan menossa nyt tänään perinteiselle 3 suon hiihtoretkelle Vaakkoin alueella, joka on tässä niinku, se on itse asiassa Vihtiä. Aika lähellä Vihtiä ainakin. Saarijärvi on Saarijärvi tuolla on ja Vaakkoi on tuolla. Ja mun mielestä Vaakkoi on niinku, se on Vihdin alue. joo, luonnonsuojelualue. Joo. Tosi hienon näköinen mun mielestä. Joo. Semmoiset hyvät suot, niin otetaan sieltä pieni pätkä tähän videoon. Ja Katsotaan miten voimajuomat on purrut tässä. Niin. joo. Luntahan on aika hyvin lähtenyt. Joo, mutta siis edelleen kun lähdetään liikkeelle, niin tietysti joutuu käyttämään niinku älliä siinä, että me Nyt, joo, voitte laskea nämä Joo. totat kaikki. Niin, juu. Pohjoispuolilla, pohjoisrinteillä on lunta vielä noin 15 senttiä suurin piirtein, ehkä 20, mihin on tuullut. Eteläpuolen seinämät alkaa olla ihan paljaana. Niin me kierrellään sitten kaikki oikeastaan nuo etelärinteet, mihin tietysti aurinko nyt keskipäivän paistaisi. Ne oli aivan täysin nurmikko melkein Joo, kasu. aurinkoahan me ei tultu ottamaan, me mennään sinne pohjoispuolelle, missä on varjoa ja kylmää. Ja sitten hiihdetään siellä ja etsitään joku aurinkoinen spotti ja heitetään juuvitulille makkarat ja suksitaan himaa. Joo, perinteinen juttu. Mä pistän näistä ohjeet, jos joku haluaa tehdä, niin olisi oikeastaan tästä ohjeet. Niin. Että tätä voi varjoida sitten ihan miten haluaa, mutta mä suosittelen kyllä kokeilemaan. Joo, siis se varmaan vaatii, mä luulen, että vaatii niinku makunystyröiltä vähän aikaa harjoitusta, että pääsee siihen kiinni, mutta siinähän on siis enemmän potkua. On, ja eikä tää, niin, ei tää nyt niin pahaa ole. Niin. Siis kaakao, missä on vähän enemmän potkua. Katsotaan miten tää mutteri pannukahvi Potki. Ei mitään uutta.
maistuu samalla kuin ennenkin. Miksi vaihtaa hyvää? Miksi kokeilla uusia asioita? Miksi Miksi lähtee ylipäänsä himasta mihinkään? Nimenomaan. Jos ei saa puita syttymään. Niin, ei, mä suosittelen kokeilemaan tätä. Kyllä. Kaikkea uutta kannattaa kokeilla. No, tämmöistä vähän biohakkerihommaa, mutta ei kai siinä. Sä tykkäsit tästä korrakista? Tää on tosi hyvä. En mä tätä kyllä suosittele kenellekään niinku laittavaksi tänne, koska mä en tosiaan tiedä, tuhoaks tää tän. Mut nää mun skinit on ihan rikki jo. Niin rikki. Siis kuluneet. Voisi olla rikkikin. Taikarasvaa sinne. Joo. Valmis. Valmista. Sitten lähdetään katsomaan. Melkein. Onneksi tuli puu vastaan. Liukunlumikenkäilijät kiipelissä. Joo. Tässä tietysti jos tonne pölähtää ja tosiaan se Oksa menee keuhkoon. Niin oksa voi mennä vaikka reilistä sisään, mutta jos ponnistusvoima on heikko, niin vältetään tämmöisiä paikkoja. Joo, kyllä. Ryvetty tätä alamäkeä tälleen jyrkänteitä alas, niin sitten Ristolla on toinen tapa, miten tämä voi suorittaa kanssa. Joo. Nämähän on hyvät nämä Rottefellan siteet. Joku kysyikin, että onko nämä nopea ottaa, niin on. Mä vielä näyttää, miten nopeasti sen sai alkaa. Noin. Vielä yksi. Noin. No siinä. Sitten vaan tullaan täältä. Ei tarvitse sitten kikkaan. Mullahan suksi karkasee. Näissä ei ole niitä jarruja. Niin. Mutta aina ei ole tarvetta tosiaan niinku kikkailla näin suksilla alas ja ylös, vaan että voi ottaa noin irtikin. Ja tossa jo tosiaan joku kysyikin, että pumppusiteet versus Rottefellat, niin kyllähän nämä lähtee jalasta silleen parissa sekunnissa. Kyllä. Että niitä pumppusiteet joutuu sitten räpläeestä. Joo. Et siihen nämä on hyvät.
väliaikafiilikset. Oh. Miten kahvilla menee? No ei vielä ole mitään energianpuutetta. Joo. Eihän me tässä olla niinku rymyttykään, mutta mä veikkaan, että se painaa sitten siinä vasta takaisin tulomatkassa. Niin. Mulla kyllä tuntuu olevan ihan hyvä energia. Kyllä. No nyt me ollaan menossa Vaakkoin suoalueet läpi. Joo, tässä on Nämä on ihan kivat. tää on siis vanha turpeen nostosuo. Turpeen nostosuo, mikä on saanut vähän puuta niskaan, ja tää on talvella kyllä tosi makea mesta. Tää rupeaa toi liikenteen metelikin, Vihdintiet rupeaa olemaan jo kaikonnut.